Kemiran toimitusjohtaja Jari Rosendahl, kuinka Kemiran kolmas vuosi neljännes 2018 meni? Kasvu jatkui. Kvartaalilla meidän organinen kasvu oli 9%, joka on hyvä saavutus. Meidän operatiivinen käyttökate kasvoi viime vuoden 84,5 miljoonasta 89 miljoonaa, eli 5,5 miljoonalla. Kolmas kvartaali on aina meidän vahvin kvartaali vuoden sisällä. Haluaisin nostaa myös esiin sen, että tämä oli ensimmäinen kvartaali ja tästä eteenpäinkin, niin meillä ei ole enää sitä Porin Venatorin tulipaloon liittyvää vakuutuskorvausta, eli sitä 2 miljoonaa, jota meillä viime vuonna oli siinä mielessä, niin tämä 5,5 miljoonan parannus oli ihan hyvä. Myyntihintoja jatketaan niiden korottamista. Haluaisin nähdä, että se tapahtuisi pikkusen nopeammin, mutta niiden eteen tehdään kovasti töitä. Pulp and paper puolella me kasvettiin 7% orgaanisesti ja markkina näyttää ihan hyvältä, eli sellu, pakkaus ja pahvi ja pehmopaperi kasvaa koko ajan. Se ajaa meidän asiakkaiden kasvua ja sitä kautta meidänkin kasvua ja sinne me panostetaan jatkossakin. Koska se sellumarkkina on niin vahva, niin me päätettiin, että me peroksidikapasiteettia siirretään sivutuotteesta meidän selluasiakkaalle enemmän. Ja tämä johtaa yhden ekox-tuotelinjan sulkemiseen Ruotsissa, mutta on meidän strategian mukaista. Sitten meillä on ollut tekeillä tämä 80% JV-osuus tuolla Kiinassa AKD-vahan valmistamiseen. Nyt me ollaan saatu ne luvat, mitä tarvitaan, jotta voidaan se diili klousata ja käynnistää ne investoinnit ja päästä tuotantoon ensi kesän aikana. Jos mä katson sitten Industry and Water-segmenttiä, niin kasvu oli vahva 11% orgaanisesti ja tulee hinnoista ja tulee siltä oil and gas-markkinan kysynnästä. Nyt kuitenkin tulevina kvartaaleina se oil and gas kasvu tulee rauhoittumaan. Ei ole mikään kriisi, vaan se on ihan normaali asia, koska 18 viimeisen kuukauden aikana se palautuminen siinä markkinassa ja sitä kautta se kasvu on ollut poikkeuksellisen voimakasta. Sen näkymät on tosi hyvät. Meillä oli kolmannen kvartaalin aikana ensimmäisen kerran toimituksia Kanadan öljyhiekkoihin ja siellä yhden asiakkaan jätealueiden, jätepaltaiden käsittelyyn, eli vesien käsittelyä. Ja tämä on sellainen, mikä tulee tapahtumaan jatkossakin kesäkuukausina. Me vielä harjoitellaan tätä, että sillä oli dilutoiva vaikutus, mutta sillä on todella pitkäaikaiset mahdollisuudet jatkaa tätä bisnestä. Ja meidän normaali vesibisnes jatkuu ihan hyvällä pienellä peruskasvulla. Entä miltä Kemiran loppuvuosi näyttää? Me ollaan kasvettu orgaanisesti ja kasvu jatkuu. Me ollaan parannettu meidän operatiivista käyttökatetta. Meidän asiakasteollisuudessa menee kohtuullisen hyvin. Se ajaa myös meillä mahdollisuutta kasvaa ja parantaa tulosta. Me koko ajan tehdään töitä, kompensoidaan sen kasvavat raaka-ainehinnat ja viemällä näitä myyntihintoihin. Sitä tarvitsee jatkaa. Meidän päätuotteet, valkaisukemikaalit, polymeerit, koagulantit ja nämä AKD-tyyppiset liimat on niitä alueita, mihin me tullaan panostamaan jatkossa ja sitä kautta ajamaan meidän performanssin parantamista. Ja meidän näkymät tälle vuodelle on edelleen voimassa, eli parannamme meidän operatiivista käyttökatetta viime vuodesta. Kiitos Jari haastattelusta. Kiitos.